Asenteella mennään. Asenteella. Mitä mieltä te olette kappaleesta? No Irina on valinnut varmaan meidän porukalla sopivan kappaleen vai mitä Iris? Kyllä, täysillä vedetään. Yeah. Kuinka tuttu se kappale oli teille entuudestaan? Tarpeeksi tuttu. Ja nyt ihan tuttu. Oliko se aikaisemmin tuttu sulle? No kyllä se itse asiassa oli. Mä ensin luulin, että ei, mutta sitten se olikin tuttu, kun sitä rallia lähdettiin vetää. Mitä mieltä te olette suomeksi laulamisesta? Kumpaa mieluummin, englantia vai suomea? Suomi. No hyvä, että tulee molempia yhtä lailla. Että mun mielestä Irina on valinnut hyvän kieliset biisit. Kertokaa vähän nettikatsojille ennakkoon, että mitä teidän esityksessä tullaan näkemään. Ehkä ei kerrota. Ehkä kannattaa pitää salaisuutena. No voin sanoa, että ei ihan tavanomaista puvustusta ainakaan. Hillitön show. Kertokaa vielä, että millä keinoilla Heinola tulee voittamaan koko kisan. Me ollaan niin kreisejä mun mielestä. Semmoista vähän hullulla asenteella. Kyllä. Tiukka piposuudella. Nimenomaan. Joo. Sillä mennään.